aloitan tän tästä veden juomisesta. Mulla on tämmönen kuiva, kun olen niin kauhean allerginen itse, niin mä tän tätä videota puhumalla, niin asuin vanhempien kotona ja sain tän uuden tietokoneen hankittua sinne oma kotitalon alakertaan, mistä kauan mun tavarat oli, ja mulle annettiin niinku pöytä tälle, tietokonepöytä ja mitä mun piano vei tilaa ja televisio ja sänky, iso sänky, oma sänky, ja se on oma kotitalo, yksi huone, missä mä asuin niinku takkahuoneeksi sitä kutsutaan, koska siellä on isä ja äiti sitten siellä yläkerran asuinkerros ja alakerras on, että se on kaksikerroksinen oma kotitalo, ja maan alla on niinku tämä kellari on rinteeseen tehty oma kotitalo, että yläkerta on niinku maan päällä tavallaan, ja julkisivu on korkealla ja kellari on niinku pääsisänkäynti tehty, kun se on rakennettu, ja yläkerras on sit ovi parvekkeelle ja takapihalle ovi, et se pääsee sisälle keittiön niin kuin metsän puolelta, takapihan puolelle sinne keittiöön, mistä aina mennään niin kuin keittiöön, ja alakerras pääsee suoraan, kun kotiin tullaan autolla, niin pääsee suoraan sisälle. Pääsisänkäynnistä alakertaa, ja siitä kun kävelee, niin vanhemmat riisuu nää talvivaatteet ja ulkovaatteet, ja heillä on vaatekaappi siellä kellarissa, ja mä olin siinä sit takkahuoneen sen pianon kanssa ja sängyn kanssa, ja sain pöydän siihen, vanhan pöydän, ja siihen laitettiin tämmönen uusi opihanin tietokone, ja Salosta piti hankkia tätä modemia varten, mikä olin tietokoneessa modemi, sit silloin ollut puhelin modemi, ja vanhemmilla sit vanha puhelinlinja silloin ollut, kun talossa on puhelinpistorasiat jonkin verran, ja mä sit olin vaan siinä alakerrassa, niin jatkokaapeli piti vetää yläkerrassa, tämmönen pintakaapeli, kun niitä myydään, tämmösiä pitkiä puhelinjatkojohto silloin, niin pysytän nyt siinä, mitä mulla on tämä oma versio, kun mä asuin silloin vähän aikaa siellä pari vuotta siellä alakerran kellarissa. Ja, niin tämä Salon puhelin sillä nimellä, niin tarjosi tämän puhelinlinjan. Ja sitten jos tietokone kytketään niin kuin modemiin, niin puhelimen avulla, niin en siellä se oma kotitalon alakerran sängyssä saanut apua. Mihin vanhemmat jätti mut sen asumaan sinne kellariin, mutta sitten lopulta isällä on työhuone siellä yläkerran äitin kanssa, niin kuin yrittäjiä, ja äiti pitää sitä kirjanpitoa ja hoitaa nämä verot, kun yrittäjä maksaa ne verot valtiolle, niin siellä työhuoneessa on sitten tuommoinen puhelin, tai missä huoneessa oli näitä puhelinpistorasioita. Eli tämmönen me sit Salosta muistettiin löytää, että Salon puhelinluetteloneuvo, että tää internetti saa niinku modemilla joku maksullinen puhelinlinja. Onko se 09 suunta, Helsingin suunta? Mut vanhemmille alkoi olla puhelinlasku mun netin käytöstä. Et mä en ollut niinku ymmärtänyt, että jotkut tämmöiset palvelut, mitä sillä tietokoneella pääsee käyttämään, niin onkin maksullisia sivuja. Että puhelinlasku kasvaa sitten näistä. Niin mä olin aluksi sairaana työttömänä tätä tietokonetta käyttänyt siellä takkahuoneessa, joka on pihallista ensimmäinen osto. Ja vuosi varmaan sitten
pöytään etillä kirjanpitoja. Ja olen ollut itsekin siellä terveen kesällä töissä torimyyjä ja kuorma-auton kuljettaja ja niin, niin olen sitten puhelimessa ollut sen hoitamassa sitä myyntityötä ja lopulta sitten isä osti tämän puhelinkaapelit, hän ymmärsi mitä muut puuttuu siellä kellarissa, tietokone tarvitsee jotain apua ja saatiin se toimimaan siellä takkahuoneessa ja sain kuulla sitten, että lasku siitäkin tuli sitten siitä puhelinlaittelussa neuvo, että mitä voitte harjoitella kokeilla tietokoneen käyttöön. Ja sitten mä kävin sitä siellä Turussa sitten omalla autolla, niin soitin kaupassa ja mulla oli myyjä, se tuttu kauppias, se johtaja siellä pienoliikkeessä, niin mä sain soittimen hänet ostettua taas osamaksulla ja rahoituksella. Ja mä en nyt muista, koska mä sen juttelin, mutta sitten tietokone sai semmoisen ajatuksen, että saako siihen äänikortin, että saako näitä pianoja, soittimia, kosketisoittimia, midi-liittimet, midi-johdot, niin onko ne tämmöisiä äänikortteja säveltämiseen tietokonetta varten, että voi säveltää. Ja kyllä mun semmoinen kirjakin oli sitten, mistä nuotin sävellysohjelma englannin kielellä. Kyllä mä semmoisen ostin hänelle ja maksoinkin siitä jotain ja sain ostettu äänikortin, mutta sillä hetkellä vanhemmat ei sitten ollut kotona taas ja mulla meni aikaa piilata sitä äänikorttia, ettei se ollutkaan tietokone sitten, mä hermostuin, että kuka tällainen huijaa mua, sairasti ihmistä, työtöntä, köyhä, työtöntä, että mä olen tää takkahuoneessa päättänyt. Mulla on hobihallin velkoja, missä kaupungissa mä oon asunut, missä rivitalossa mä oon. Mä oon hobihallin asiakas. Mä ostin tietokone, mulla on soittimet, mistä nää soittimet on. Ei nää toimi takkahuoneessa. Joku on nyt huijannut mua. Mä olin yksin kotona, missä vanhemmat. Mäkin olisin saanut mennä, mutkin olis kutsuttu. Mä pelästyn tosi kovin, missä äiti ja isän on. Mitä täällä nyt tapahtuu? Kuka tää on kun pianoliike on? Miksi hän myy mulle? Tää ei toimi tietokone. Mä oon televisioon nähnyt, kuinka helppoa tää on, kun ne osaa soittaa. Et miten tietokone sävellet? Etä toimi. Mä maksan kaikkea, ei tää toimi. Meni kaikki rahat. Ja mä olin sit sairas, niin mä tajusin, että joku huijas nyt kunnolla. Ja mä olin siellä sitten siellä takkahuoneessa ollut siellä omakotitalossa niin kuin vanhempien kotona. Ja lopulta mä hermostuin semmoisen kuin riidellä isän ja äidin kanssa päivittäin. Niin he soitti näitä viranomaisia sit häätää mut pois, et he saa olla rauhassa. Aviopari, vanhemmat, isä ja äiti. Ja hän sit hoisi sinne ambulanssin ja poliisi, että mennään lääkärin nyt, mitä lääkäri päättää illalla sairaalassa. Ja ambulanssi vei sitten lääkärin käskystä sairaalaan, niin kuin sairaalaan. Ja mä sitten olin siellä yötä ja laskut nyt tietysti jätettiin sitten sinne vanhemmille maalle omaan kotitaloon, että mun laskut jää nyt sitten sivuun tällä kertaa. Ja mä olin silloin sitten siellä sairaalassa, tapasin tämän aamulla tämän hoitajan ja lääkärin ja kysyin sitten näitä heidän, että kauaksi täällä nyt pidetään mua sitten, mitä varten mä tänne jouduin. Ja hän sanoi se, että hän on eläkepäätöksiä tekijä työvoimatoimistoon Kelaa varten, että oot seuraavaksi eläkkeellä, kun pysyt täällä, niin ne tutkii sut, niin mikä sua vaivaa. Niin mä sit kun tein muistiinpanon tässä asunnossa, tässä Salon kerrostalossa, mä muistin, että oliko
otin 4 kuukautta. Ja siellä sai kesällä sit ulkona viettää siellä sairaalan pihalla. Niin siellä saa ulkoilla riittävästi. Niin kuin tätä ohjelmaa, siellä ohjelmaa ja hoitajat ja nämä. Niin siellä on koko ajan tekemistä ollut, mutta vanhemmat ei ollut oikein. Ihminen siis pitää mua kotona. Kun mun autokin oli sit rikki, niin mä en päässyt lääkäriin itse, mikä mua vaivaa. Et mulla oli tosi vaikea siellä talvella. Siellä maalla, kun tiesin, että mä itse haluaisin taas lääkäriin. Mutta auto on rikki, että mä en pääse nyt edes 5 kilometrin päähän terveyskeskukseen. Vaikka sieltä sais puhelimella ajan. Niin tää sama tapahtui silloin, kun selkä särky oli niin paha, että mulla ei oo autoa. Että mä en nyt pääse lääkäriin. Niin mulla oli silloin Rivitalomaalla. Salos 20 kilometriä. Rivitalomaalla ja vuokralla 2 vuotta. Ja naapurissa oli juoppo, joka pyysi autokyytejä työttömältä. Tuoko se niinku taksikuskiksi? Mennään viinakauppaan. Mennään hakemaan viinaa. Ja mä möin sen auton pois loppujen lopuksi. Että jos siitä on rauhallista. Niin mulla oli huono tuuri, että luopuisin autosta. Mutta en mä rahaa hävinnyt silloin siitä myymisestä, mikä auto mulla oli talpatti vähän aikaa, mutta se oli vaan tämmönen naapurin piina Rivitalossa. Ovikello soi joka päivä, että joku tarvitsee niinku autokyytiä. Joku juoppasi Rivitalossa. Muistiinpanoin sitten oli, että syksyllä 2005, niin siellä sairaalassa Halikossa, niin lääkäri kirjoitti mut eläkkeelle. Ja siihen tämä video varmaan kannattaa nyt lopettaa, kun se seuraava on sitten siitä jatkoa siitä.